80% meidän tuotteista valmistetaan täällä Lempäälässä. Niin kuin näkyy, niin tätä tavaraa on aika paljon. On kyllä. D-vitamiinin purkitusta, niin kuin lupasin tuossa aikaisemmin. No niin, tänään olisin menossa puhdistamolta hakemaan vähän tuotteita ja vierailee täällä Lempäälän pääpaikalla. Et kyllä kiva silleen, että tässä lähellä, kun itsekin tuossa Tampereella nykyään asustan. Moikka Enni. Moi. Tervetuloa puhdistamolle. Kiitos. Ymmärsinkö oikein, että olet ollut aikaisemmin käynyt vielä tehtaalla? En ole käynyt aikaisemmin. Mahtavaa. Hyvä. Mennään katsomaan. Joo, mennään. Mä ajattelin, että jos et ole käynyt, niin käydään katsomaan vähän meidän tuotantoa. Sitten se sun tilaus, niin se oli tuolla pakkauksessa jo. Joo. Niin mennään vähän katsomaan, että mistä se sitten löytyy. Niin tässä tosiaan niin meillä on tämä tuotantovarasto. Eli tällä puolella on kaikki se raaka-aine, mikä on menossa tuonne meidän tuotantoon vastaan. Että sitä aika harva tietää, että 80% meidän tuotteista valmistetaan täällä Lempäälässä. Joo. Ja täällä se erikoisuus on se, että me ollaan panostettu tuommoiseen erilaiseen kapselointilaitekantaan, joka antaa meidän sitten kapseloida lisäainetta ja täyteainetta. Okay. Ja se on oikeastaan se, mistä se kärki nyt tulee, mikä on sitten onneksi osunut suomalaisten sydämiin. Joo. Se on kyllä tärkeää, että ei ole mitään ylimääräistä niissä tuotteissa, mitä käyttää. Just näin. Nyt ollaan tässä valmisvaraston puolella. Niin kuin näkyy, niin tätä tavaraa on aika paljon. On kyllä. Joka paikassa. Mulla on se sun tilaus meidän tossa, niin jos sulla on ok, niin kurkataan vähän, mitä se sisältää. Joo, katsotaan ihmeessä. Aika perussettiä tälläkin kertaa. Niinkö? Valitsin tänne, että varmaan just niitä, mitä sitten kuitenkin menee eniten. Että... Joo. Täällä oli kestohittejä, eikö niin? Triplamankkua, triplasinkkiä. Ja sitten se, mikä omaan silmään nousi isona, niin oli se, että kesä on tulossa, aurinko paistaa ja oot silti ottanut super D-vitamiini. Ja sitten perus C-vitamiini tietenkin. Sitäkin niin kuin D ja C oikeastaan ja tietenkin magnesium, niin ihan ympärivuotisessa käytössä ja B-vitamiini, kun aika kasvispainotteisesti syön. Niin aivan, joo. No B12, siinä on kyllä sitten kova juttu. Hyvä. Sitten sulla oli vegeproteiinia myöskin. Joo. Ja tuon natural-version oot valinnut siitä tällä kertaa. Joo, että se tavallaan menee kaikkien juttujen kanssa. Aivan. Tosi hyvä ja joo. Käytän myös suklaata. Kuinka paljon elektrolyyttiä sulla menee? Sitä sulla oli kuitenkin useampi pussi tässä. No joo, melkein päivittäin. Et sekin on niinku laskujutuissa tosi hyvä niinku mäessä mukana ja sitten kesällä niin on päivittäin myös. Että joo. Treenien yhteydessä ja sitten jos on tosi lämmin keli, niin on kyllä hyvä. Joo. Mehän on tehty tää sillä tavalla, että se jäljittelee sitä hikoillessa menetettyä. Eli käytännössä, että kun sen mittalusikallisen laittaa 0,5 litraa vettä, niin se on sama kuin oltaisiin hikoiltu se 0,5 litraa, niin saadaan ne elektrolyytit takaisin, mitä suoleja sieltä menetetään. Joo. Ja oliiviöljyä sulla oli siinä. Kombuchaa on aika paljon. No siis tykkään tälleen kesällä sitä juua, että hyvän makusta ja sitten vielä tietenkin saa vähän jotain hyvää vatsallekin siitä sitten. Mahtia. Mulla on siitä sulle yllätys vielä tässä kesän korvalla, mutta otetaan siitä sitten tuonnempana. Käytännössä mikään meidän tuotekategorioista ei ole semmoinen, mikä ei ole päätynyt tänne sun listalle. Kyllä. Ihan siis superkurkumaa myöden. Joo, tykkään. Siis toi on kyllä tosi hyvä ja voi monipuolisesti käyttää. Et tykkään tosi paljon niin kuin muutenkin kokkailla ja kokeilla eri reseptejä, niin sitten on kiva, että löytyy jotain tällaista myös teiltä niin kuin sitä mahtavaa varten. Mä hei, anna ohjeet, että saavat pakata nää kannellaan nää sitten kohta tonne sun autoon ja mennään katsomaan meidän tuotantoa vähän sillä väliin, eikö se? Joo. Lähdetään takaisin hyvältä sinne, mistä tultiin. Se mitä tässä nyt tapahtuu, niin tässä on D-vitamiinin purkitusta, niin kuin lupasin tuossa aikaisemmin. Elikkä siinä on tommonen counter, joka laskee joka ikisen kapselin, joka tonne purkkiin tippuu. Ja sitten vielä etiketti, myyntieritys ja sit homma on kauppaan valmis. Löytyi tavarat. Ja skeitti on tyylissä. Joo. Kesäharrastus. Mahtavaa. Kiitos. Kiitos. Mahtavaa kesää.